Noin. Niin mitä niillä koneilla? Mä haluan itse henkilökohtaisesti, koska mä oon Gnome-käyttäjä ollut vuodesta nakki ja kivi, mutta niinku, PPA on ihan täydellinen keksintö siihen, että miten sä saat sun halutun ohjelman. Sä haluat jonkun ohjelman, jonkun tietyn ohjelman haluat vai? Ja sitä ei löydy sieltä niin, niin sanotusta offikialeista. Nyt Windows-maailmassa sä haet jonkun setup-exen, jonkun ohjelman sä haet. Ja sit sä niin ajattelet, että no onpa kivaa, joo. Ja sen kautta tulee virukset ja tulee saatana hakkerit ja kaikki sen sun ohjelman takia, koska sä et ole päivittänyt sitä henkilökohtaisesti itse. Ja nyt sä asennat Linuxin maailmassa PPAan. Laitat sinne sen PPAan sisään ja ohjelman kehittäjä päivittää sitä virallista PPAta. Ja kun sä oot liittänyt sen siihen sun Ubuntuus, niin aina kun sä päivität sun järjestelmää, niin se päivittyy se sun ohjelmakin, minkä sä oot asentanut ulkopuolelta sen distron omista näistä repoista. En mä tiedä, pystyisikö sitä vaikeammin esittää, mutta niinku tää on se pointti. Niinku, se on helppo. Se on helppo, yksinkertainen, ja sä koko ajan pystyt olemaan kartalla siitä, että mitä sun järjestelmässä tapahtuu. Pelkästään siitäkin ajatellen, että se on deppipohjainen. Sä tiedät koko ajan, mitä tapahtuu. Mitä ylimääräisiä paketteja asennetaan, tai siis ylimääräisiä paketteja asennetaan, kun sä tarvitset jonkun ohjelman. Sä pystyt näkemään koko ajan, sit se ilmoittaa sulle, kun niitä ylimääräisiä paketteja ei tarvita. Kaikki vaan toimii. Siis... No ei sinne koodaan joudu kyllä millään tavalla. Siis koodaaminen on koodaamista. Nyt sä puhut konfaamisesta. Ja Linuxia kun käyttää, niin konfaa ja nauti sitä konfaamisesta. Jos et sä nauti siitä, niin unohda Linux. Ja sun täytyy nauttia siitä, että sä tiedät itse henkilökohtaisesti, miten tietokonetta käytetään. Sä tiedät, mitä siellä tietokoneessa tapahtuu. Koko ajan. Se komentojen tekeminen on nautinto. Silloin kun sä tajuut sen, että mikä sen pointti on, että niitä komentoja tehdään. Mä oon käynnissä, mä puhun vähän sekavasti, mutta niinku... Kai se pointti sieltä jostainkin julki tulee. Louhitko? Mä en louhi mitään. En louhi yhtään mitään. Enkä oo kiinnostunut periaatteessa. Ei jaksa. Mitä mä teen? No. Mitään täältäkin pois. Miten saa iTunesi Ubuntuun? No ei saa, et luoja kiitos ei saa. Herra Jumara. Jumara. Miten? Herra Jumala. Hyi helvetti. Ihanaa. No just niin. Apple. Ootteks te tosissaan? Sä et tarvitse iTunesi, että sä saisit sun iPhonein toimia siellä. Et tarvi. Ei mitään ongelmaa. Iske USBin päähän vaan härvelle kiinni, niin se tunnistaa sen kyllä. Laita virtuaalikoneeseen Windows-asennon siihen toi iTunesi ja... Tadaa. Siis niin mä sen tekisin, mutta kaikilla tietenkin omat tapansa. OSX vastaa Windows. No, Windows. Apple. OSX! Mitä vanhentunutta kura paskaa? Herra Jumala! Se on ihan... siis... Oikeesti se käyttöliittymä. Se näyttää... tietyssä kohtaa. Tosi hienolta. Tyylikkäältä. Siis mulla on ollut aina semmonen mielenkiinto OSX:ää kohtaan. OSTen, okei. Okay. Mulla on aina ollut semmonen mielenkiinto, että niinku onhan se... hieno ja tällainen. Mä ajattelin, mikä siinä on. Että jengi ostaa niitä yli hinnoiteltuja koneita sen käyttöjärjestelmän takia. No okei, mä asensin sen ja... Mulla oli se viikko. Mulla oli viikon päivät se tossa ja... Siis se jotenkin se vanhentunut tapa käyttää sitä... Ikkunat, tai siis kuvakkeet esimerkiksi, ei automaattisesti, ei oletuksena järjestäydy mihinkään.
Mut siis se OSX:n käyttäytymismalli oli niinku jostain 90-luvulta ihan oikeesti. Aivan järjettömiä puutteita. Se siis hyi. Hyi. Se oli niinku hyi. Ja sit justi niinku, että se on tietyissä kohtaa nätin näköinen. Mut sitten tulee niitä rumia harmaita niinku ilman sitä tyylikästä grafiikkaa. Pietin, että semmosia käyttöliittymä, semmosia, kun siellä on niitä semmosia, vaikka näyttää raudan palalta tai puulta tai joltain. Niin sit oli jossain kohtaa semmonen harmaa, niinku Safarissa esimerkiksi, harmaa, täysin väritön ja grafiiton, onko se sana, en tiedä. Mut siis semmonen, että siinä ei ollut mitään. Siis se tapi, missä on tapi, tai oikeastaan siinä, missä on tota, noi bookmarkit. Niin se oli sellainen harmaa läntti vaan. Ilman mitään, se niinku sanoi, että terve, olen 90-luvulta. Miksi se on siellä? Se on uusimmassa versiossakin vielä, herran jumala, ei. Tällaiset pikkuset asiat, pikkirikki se hajotti. Mä tykkään siitä, että se on Unix-pohjainen, mutta sieltäkin puuttuu puolet komennoista. Kyllä sit on keksitty tällaisen jotakin, että sä voit laittaa GNU-softat sinne niinku yhdessä paketissa, että siellä on niinku sit isosti niitä oikeita komentoja, mut miksi sä haluaisit tehdä niin, miksi sä vaan asena siihen sitä saatana Linuxia? Ja niinkin tärkeä ohjelma kuin Safari on, niin sitä ei ole viimeistelty sitä käyttöliittymää. Siis miten voi olla näin monta vuotta? Se tulee 90-luvulta se Safari. Aivan järjetöntä, aivan. Hyi. Hyi! Ai, perus Linux-tyntä. Eiks ne Apple-vihajat oo niitä Windowsin käyttäjiä? Tulkaa nyt hyvät ihmiset järkinne ja hankkikaa käyttöjärjestelmä, joka palvelee teitä. Eikä niin, että te palvelette sitä. Linux on kehitetty teitä varten. Nimenomaan! Säätäjää varten, ihmistä varten, joka haluaa kehittää oman käyttöjärjestelmän itseään varten. Se käyttöjärjestelmä ei latelle sulle sääntöjä, kuinka sinun täytyy toimia. Sinä säädät sille käyttöjärjestelmälle ne säännöt, miten sen pitää toimia, jotta se palvelee sinua. Se on se isoin syy, minkä takia näistä suljetuista järjestelmistä pitää päästä helvettiin. Ei joku Microsoft tai Apple voi oikeasti sanoa ihmiselle, että sinähän käytät juuri näin sitä tai et käytä ollenkaan. Se on järkyttävää, että ihmiset suostuu tähän paskaan. Se on ihan... Ja sitten suostutte maksamaan tonneja koneista, mitkä vielä kaikille siis alitehosia ja vanhentuneita ja ihan vaan sen takia, että saatte sitä määräystä. Että te voitte totella jotain. Että te voitte olla zombeja. Apua. Ei. Aivan järkyttävää. Aivan kauheat. Oksettavaa toiminta. Hyi. Hyi. Tulee ihan paha olo. Ajatella näitä asioita. Niin kuin hyi. Ja sit sanotaan, että no se on multimedia. Hyvä se apu. Siellä on ihan samat käytännöt. Nämä asiat tehdään näin. Eikin niin kuin sä haluat sen tehdä. Ei niinku sulla tulee mieleen, että eikö se olisi kivempi tehdä näin. Linux antaa monessa asiassa sulle oikeuden itse määritellä sen, että miten tietty toiminto tehdään. Se on se vapaus. Se on hyvä vapaus. Gnome on hyvä siksi, koska siis sä voit tehdä melkein kaiken tällä. Tai siis sä voit tehdä kaiken tällä. Tämä on se, jolla tietokonetta käytetään. Tämä on asia, jota hyödynnetään silloin tällöin. Tämä. Hiljaa. Silloin kun sulla on grafiikkaa edessä, ei tarkoita sitä, että sun pitää käyttää tätä. Sä voit olla paljon tehokkaampi käyttämällä tätä. Hiiri on hyvä, joo, mutta se hidastaa monessa asiassa. Se hidastaa hirveän monessa asiassa. Sä voisit painaa yhtä painiketta, kun taas tällä sä viet hiiren, sä viet kursori tiettyyn kohtaa, isolla ruudulla kestää 4K-näytöllä niin kuin mulla on, kestää valovuosi viedä se jonnekin kulmaan.
Ei, apua, ei. Miten se sulle tuo ohjelman? Alkuu. Meneekin. Se onkin just tälleen näin, että jos tota noin, niin eletään siihen malliin, että ollaan lampaita, tehdään tiettyjä pikkujuttuja, ei haluta tehdä siitä tietotekniikasta niin suurta asiaa, niin okei, lampaan asema on hyvä, eikä mä hauku, mä en tarkoita nyt lampaalla niinku silleen, että sä olisit huonompi, ei millään, mä en tarkoita sitä, mä tarkoitan just sitä, että jos sulle riittää se tietokoneen käytössä, mitä Apple ja muut tällaiset suljetun sisällön järjestelmät sulle antaa ja sanoo sulle, että toimi näin, niin käytä sitä sitten niin. Jännä maailma toi, kun ajatellaan näitä filosofisia juttuja ja sitten just sitä politiikkaa, mikä niissä on. Se on ihan hullu juttu. Et kun ajatellaan vaikka Applen tai Microsoftin, niin ei se politiikka ole. No voi se olla, ehkä Microsoftillakin voi olla Microsoftin sisällä ihan kauhea tappelu, joka ikisen käyttöjärjestelmän päivityksen yhteydessä voi olla kauhea taistelu, että mikä koodi sinne pääsee sinne lopulliseen käyttikseen. Se voi olla, mutta tässä avoimessa lähdekoodisysteemissä niin se tappelu on julkista ja se on aika raakaa, se on aika älyttömän raakaa, siis hyvin. Sanon sinnekin, että hyvin. Ei sen pitäisi olla niin vakavaa kuin se tällä hetkellä on. BSD:ssä se ei tosiaankaan ole niin vakavaa. Siellä ne on tajunneet sen, että mennään vaan niin kuin saatanan sarvet päässä, painetaan eteenpäin. Siellä tulee hyvää jälkeen, mutta hitaammin, koska jengi on siellä niin tyytyväisiä siihen tulokseen, mikä aikaisemmin on tehty. Ei niillä ole mitään kiirettä lähteä paikkailemaan asioita, mitkä toimii. Linuxin puolella pyörä on keksitty 100 000 kertaa uudelleen. En tiedä edes kuinka monta Windowsista maailmassa. Varmaan enemmän. Mutta se on siellä Microsoftin sisällä. Sitä meille ei kerrota. Jolla on hieno. Se on, voi että mä pääsin sitä testaamaan, niin mä tunsin olevani niin kotona. Siis, joo, siellä on vanhentuneita asioita. Niin kuin käyttöliittymässä tälleen näin, mutta mä tiedän sen, että se tulee sieltä niin kuin kitistä valmiina siihen, että ne ei ole vaan lähtenyt tekemään vaikka numeronäppäintä tarpeeksi pieneksi, vaan ne on vieläkin sellaisia, kun ne oli Nokian aikaa. Mutta niin kuin, en tiedä onko nykyään, mutta silloin kun mä pääsin sitä testaamaan, oliko se nyt 1.2. Voi että se oli hieno, siis se justi, että joka kulmassa on ominaisuus. Siis siinä käytettiin se näyttö täydellisesti hyödyksi. Ja tajuttiin se, että tälle ei vaan, että sormen pointti ei ole vaan käynnistää ohjelmaa tai vetää joku valikko auki, vaan siis on niinku, siis tajuttiin se, mitä tatsilla saa aikaa. Siis se oli wow ominaisuus. Ikävä kyllä mulla ei enää ole yhtään Surface-puhelinta jollaan. Mutta silloin kun mulla tosiaan se testissä oli, niin se oli tosi kaunis. Ei ollut valmis niin sanotusti niin kuin jokapäiväiseen käyttöön, mutta se oli täydellinen. Siis ei Surface ole kuollut, ei missään nimessä, mutta jolla puhelimet on periaatteessa kuollut, koska Surface halutaan tehdä tällaiseksi yleismaailmaiseksi käyttöjärjestelmän pohjaksi. Niin on aika rankat kehityssuunnitelmat sen suhteen, mutta ne haluaa enemmänkin kehittää käyttöjärjestelmää kuin puhelinta. Ja mun mielestä se ei ole väärä. Kun se olisi hienoa vaan se, että muutkin puhelinvalmistajat saataisiin siihen mukaan. Samsungin esimerkiksi antaisi niille pääsyn ilman ruuttausta ja ilman kaiken maailman paskoja bootloaderiasennuksia ja muita. Et jos sä haluat Surfacen, niin ole hyvä ja ahaa, ja Samsungin voisi tukea sitä. Et asennat Surfacen meidän puhelimeen. Kunhan sä olet maksanut meidän puhelimesta, niin tee sillä mitä haluat. Niin tähän nyt niin kuin jolla hakee, se haluaa, että puhelinvalmistajat olisi messissä siinä, että meillä on tämmöinen avoin vaihtoehto, tarjotkaa se käyttäjille. Käytetään sitä, ollaan iloisia kaikki.
Ja sitten niinku justi jotain tukirahoituksia ja kaikkea tällaisia näin, niin Selfish voisi, tai siis jolla voisi olla sitten siinä. Niillä on se, miksikä ne haluaa sitä rakentaa, niin se on niin, siis sanotaan näin, että ne tekee niin uudenlaista markkinaa, sitä ei ole maailmassa nähty ennen. Ja nyt on tosi mielenkiintoista nähdä seuraava vuosi, että miten ne vetää sen läpi. Et tuolla Venäjän puolella, niin Venäjän hallitus tavallaan antoi vihreitä selviyskäyttöjärjestelmälle yksinään, niin sehän on tehnyt niin kuin oikeasti ihan mielettömän paljon hyvää. Tästäkin mä tykkään kyllä niin kuin Ubuntussa, että toi asennus on nopea. Se on hyvin suoraviivainen ja ei vaadi mitään ihmeellistä, mutta siinäkin on sitten taas se, että ei selviä välttämättä ihan hirveän herkästi se, että mitä tämä kone tai mitä tämä käyttöjärjestelmä tekee, mitä se laittaa tuonne. Niin kuin, että esimerkiksi jos mä asennan Debianin, niin siinä mä tiedän tasan tarkkaan kyllä, että mikä paketti asentuu. Et nytkin mun tarvitti ihan älyttömästi duunia tämän asennuksen jälkeen. Mun pitää ottaa sieltä LibreOfficet pois, Evolutionit pois. Pitää asennella sitten sen jälkeen haluttuja paketteja, ottaa tietyt. Siellä on vaikka kuinka paljon duunia, mitä pitää tehdä, ettei tää tähän jää. Mutta sekin mä ärsyttää kyllä, mitä helvetin LibreOfficet tekee. Kuka oikeasti käyttää niinku offline-tilassa jotain Office-pakettia vielä? Meillä on Google Drive. Kuka käyttää jotain LibreOfficeita? Vittu, me missä 90-luvulla enää eletä. Mä siis käyttöliittymäkin näyttää ihan jostain 90-luvulta revityltä. Herranjestas. Ei me ei tarvita paikallisia ohjelmia enää. Ei missään muussa kuin komentokehotteessa. Ja sielläkin periaatteessa pystyy käyttämään ihan hyvin kaikenlaisia velettejä, että mitkä hakee että pilvestä sen komennon tai sen ohjelman, mitä käsketään. No, suurimmaksi osaksi kaikki ohjelmatkin, mitä mä käytän, siis tämmöiset perusohjelmat, niin esimerkiksi niin kuin Gmailia ja Twitter ja kaikki tälle, niin ne toimii mulla Chromeissa, siis Window-moodissa, missä ei ole näitä selaimen objekteja mukana, esimerkiksi niin kuin osoitepalkkia, mikä se on Omnipalkki tuolla nyt, kun se on. Mutta sieltä puuttuu kaikki tämmöiset niin kuin selaimen käyttöliittymä jutut, että se on vaan pelkästään se sivu. Ne näyttää ja toimii periaatteessa samalla tavalla kuin paikallisetkin ohjelmat, niin jotenkin mun pitäisi asennella paikallisesti mitään. Ubuntu Chrome on asentunut, nyt mun pitää vaan säätää tää. Itse mä en säädä sitä vielä, mä menen tonne terminaali ykköseen. Virtuaaliterminaali, ne on aina käyttää sitä. Mä en pääse käsiksi vielä. Ei se haittaa. Nyt mä pääsen. Koska LikeDM estää. Sekin on Ubuntun typerystä on LikeDM. Ei me auta LikeDM. Me halutaan käyttää GDM3. Mitä tää 1610 oikein duunaa? Siis mä nyt käytän periaatteessa ensimmäistä kertaa 1610. Mä oon koettanut 1604 aikaisemmin, koska se vaan toimii. Päivitellään.